Tervetuloa mukaan! Jos autosi kojalaudassa palaa se keltainen ABS-valo, niin et todellakaan ole yksin. Tässä selvityksessä käydään nyt läpi, mitä se valo oikeasti tarkoittaa, onko ajaminen enää turvallista ja miten se ongelma saadaan korjattua. Joo, se on aika yleinen näky ja aiheuttaa varmasti päänvaivaa. Eli valo on syttynyt ja se ensimmäinen kysymys mielessä on tietenkin, voinko mä jatkaa ajamista ja kuinka vakavasta jutusta tässä on oikein kyse. Lähdetään selvittämään tätä ihan askel kerrallaan, jotta tiedät tarkalleen, miten kuuluu toimia. No, jotta me ymmärretään, miksi se valo on ylipäätään palaa, on meidän ensin ymmärrettävä, mikä ABS-järjestelmä oikein on ja miten se tekee ajamisesta turvallisempaa. Ihan yksinkertaisesti sanottuna ABS eli lukkiutumaton jarrujärjestelmä on aktiivinen turvajärjestelmä. Sen ainoa ja todella kriittinen tehtävä on estää sun pyöriä lukkiutumasta silloin, kun painat jarrua tosi voimakkaasti. Ja tämähän takaa sen, että sä pystyt edelleen ohjaamaan autoa jarrutuksen aikana, esimerkiksi väistääksesi jonkun yllättävän esteen. Miten se sitten toimii? No, se systeemi on itse asiassa aika nerokas. Jokaisessa pyörässä on oma anturi, joka vahtii jatkuvasti sen pyörimisnopeutta. Jos jarruttaessa yksi pyörä on vaarassa lukkiutua, auton tietokone eli ECU käskee hydraulijärjestelmää pumppaamaan jarrua ihan salaman nopeasti juuri siinä yhdessä pyörässä. Tämä siis vapauttaa ja kiristää painetta, jotta pito tiehen säilyy ja auto pysyy ohjattavissa. Tämä voit muuten tuntea sellaisina sykkimänä tunteena jarrupolkemessa. Okei, mennään nyt siihen pääkysymykseen, miksi se varoitusvalo sitten syttyy. Kun valo palaa, se tarkoittaa, että järjestelmä on tehnyt itsetarkistuksen ja löytänyt jonkun vian. Tämän takia järjestelmä on kytkenyt itsensä pois päältä ihan turvallisuussyistä. Katsotaanpa niitä yleisimpiä syyllisiä. Useimmiten ne viat löytyy niistä osista, jotka on alttiina kulumiselle ja ulkoisille olosuhteille. Näitä on esimerkiksi pyörän nopeusanturit ja niiden johdot. Myös liian vähäinen jarrunnesteen määrä tai ihan vain palanut sulake voi aiheuttaa hälytyksen. Harvinaisemmat, mutta samalla vakavammat viat voi sitten löytyä ohjausyksiköstä tai hydraulipumpusta. Ylivoimaisesti yleisin syy ABS-valon syttymiseen on vika pyörännopeusantureissa. Nämä anturit sijaitsevat tosi lähellä pyöriä ja ne ovat jatkuvasti alttiina lialle, suolalle ja iskuille. Jos anturi likaantuu tai vaurioituu, se ei pysty lähettämään oikeaa tietoa pyörän nopeudesta ja silloin koko järjestelmä menee vikatilaan. Toinen tosi yleinen ongelmien ryhmä on sähköviat, eli ne johdot, jotka kulkevat antureilta ohjausyksikölle, voivat ajan myötä vaikka hankautua rikki. Tai sitten liittimiin voi päästä kosteutta, joka aiheuttaa korroosiota ja katkaisee signaalin kulun. Nämä on aika tyypillisiä vikoja, varsinkin vähän vanhemmissa autoissa. Vaikka nämä ovatkin harvinaisempia, ne ovat samalla myös vakavampia ja yleensä kalliimpia korjata. Jos vika on itse hydraulipumpussa, joka säätelee sitä jarrupainitta, tai koko järjestelmän aivoina toimivassa ohjausyksikössä, on edessä yleensä aika iso remontti. Selvä. Nyt me tiedetään ne mahdolliset syyt, joten puhutaanpa siitä, mitä tämä kaikki tarkoittaa ihan käytännössä. Mitkä ovat ne riskit, jos päätät jatkaa ajamista palavan ABS-valon kanssa? Tämä on tietysti se isoin kysymys. Lyhyt vastaus on kyllä, mutta tietyin varauksin. Sun perinteiset jarrut toimivat edelleen ihan normaalisti, mutta yksi tosi tärkeä turvaominaisuus on nyt poissa pelistä. Tämä muuttaa auton käyttäytymistä ääritilanteissa. Se ero toimiva ja toimimattoman ABS-järjestelmän välillä on ihan valtava. Ilman ABS:ää pyörät lukkiituvat hätäjarrutuksessa, auto lähtee hallittomattomaan luisuun ja menetät ohjattavuuden täysin. Toimivalla järjestelmällä taas pyörät eivät lukitu, voit väistää esteen ja pysähdys on hallittu. Tämä on ihan ratkaiseva ero turvallisuuden kannalta. Ja nyt tulee se kaikista tärkein turvallisuusohje. Jos sen keltaisen ABS-valon lisäksi syttyy myös punainen jarrujen varoitusvalo, tilanne on todella vakava. Tämä viittaa perustavanlaatuiseen vikaan koko jarrujärjestelmässä, kuten vaikka jarrunesteen vuotoon. Älä jatka ajamista, vaan pysäytä auto heti turvalliseen paikkaan ja soita apua. Ja vaikka se vika ei tuntuisikaan akuutilta, se on silti pakko korjata. Suomessa palava ABS-varoitusvalo on nimittäin automaattinen hylkäysperuste katsastuksessa. Järjestelmän on oltava toimintakunnossa, joten korjausta ei voi lykätä loputtomiin. No miten se ongelma sitten ratkaistaan? Mennään seuraavaksi ihan käytännön toimiin ja katsotaan, miten vian syy selvitetään ja mitä korjaus yleensä tarkoittaa. Vianetsintä etenee aika loogisesti. Ihan ensimmäinen ja helpoin juttu on sammuttaa auto ja käynnistää se uudelleen. Joskus tämä nollaa järjestelmän ja valo sammuu, jos kyseessä oli vain joku tilapäinen häiriö.
Seuraavaksi voit itse tarkistaa jarrunnestesäiliön ja etsiä ja tsekata ABS-järjestelmän sulakkeen. Jos nämä eivät auta, on aika kääntyä ammattilaisen puoleen. Korjaamolla vikakoodit luetaan diagnostiikkalaitteella, joka kertoo tarkalleen, missä vika piilee. Ja mitä tämä lysti sitten maksaa? No, kustannukset vaihtelevat luonnollisesti tosi paljon vianlaadun mukaan. Yleisimmän vian, eli sen pyöränlopeusanturin vaihto, on yleensä sieltä edullisimmasta päästä, tyypillisesti muutaman satasen luokkaa. Johdotusviat vaativat vähän enemmän työtä, kalliimmaksi tulee, jos vika on itse ohjausyksikössä tai hydraulipumpussa, jolloin puhutaan jo melkein 1 000 eurosta ylöspäin. Okei, vedetäänpä vielä yhteen ne kaikkein tärkeimmät pointit. ABS-valo ei ole koskaan pelkkä kauneusvirhe, se kertoo, että autosi kyky selviytyä hätäjarrutuksesta on heikentynyt. Vaikka perusjarrut toimivatkin, ajan varovaisemmin. Muista, että yleisin syy on usein helposti korjattavissa oleva anturivika. Ja kaikkein tärkeimpänä, punaisen jarruvalon syttyminen yhdessä ABS-valon kanssa on merkki pysähtyä välittömästi. Eli loppujen lopuksi kannattaa miettiä, onko sun autosi jarrujärjestelmät valmis odottamattomaan hätätilanteeseen. ABS-varoitusvalo on tärkeä muistutus siitä, että nämä nykyaikaiset turvajärjestelmät vaativat huoltoa toimijakseen oikein ja turvatakseen sinut juuri silloin, kun sitä eniten tarvitset. Tilaa Tesla Suomi-kanavan ja tykkää videosta, jos tämä oli hyödyllinen. Käy myös meidän sivustolla teslasuomi.fi, jos haluat lisää tietoa.